Mutta sillä se meni, että siis Arto varmaan jo jotain Karjalaa silleen säälistä, koska me haluttiin nähdä. Miksi me Karjalaa säälistä? Koska me haluttiin ne lätkäpelaaja. Tuosta on noita limsaa, hirveät määrät kitattiin limsaa. Ja piti erilaisia joka kerta aina saatiin ostettua lisää. Mä luulen, että toi pullonkorkki-juttu oli Juhanan juttu. Se oli Juhanan. Me oltaan siitä etikettikerääjistä. Meillä oli etiketti. Juhana oli toi korkkikeräily, koska mä muistan, kun se halusi mulle näitä laittilimmojen korkkeja. Mutta siis muistat sen, kun me kerrottiin, että käytiin sieltä kyläkaupasta ostaa niitä Disney-purkkiä, missä on niitä vieressä muun muassa Sprite Light. Disney-purkkiä. Se oli mun mielestä kaikista niinku löytää. Video. Joo, mä tiedän. Muistanko se oli? Saanko mä? Se on video nyt. Mutta mistä tää kerää Facebookiin tää menee? Mihin tää lasten keräilyjuttu oikein perustuu, koska oli niin tylsää kuule täällä. Meidän piti vielä alkaa keksiä. Oliko teillä tylsää täällä silloin? Keksi Saxon ne laputkin. Joo, me kehitettiin tosi monimutkainen leikki. Se meni siinä, koska mä uskon, että mä olin varmaan... Joeli ja Juhanaa. Millä? Kristiina. Me kirjoitettiin sellaisia pieniä lappuja, että olisi muka semmoinen liiga, semmoinen autovarasliiga, jolla putoilisi koko ajan semmoisia viestilappuja niin kuin toisille. Jotta ne olisi puoliksi vahingossa pudottanut ja sitten toisaalta jättänyt toisille ilmeisesti. Siinä oli henkilönä ainakin Kevin, APP ja mitä vielä? Kaikki Backstreet Boys. Joo. Ketä siinä ei vielä muita? Nää mä muistan. Kevin ja APP. Sitten mä muistan muun muassa semmoisen, että me tehtiin vieläkaan yöllä mutaan jäljet tossa teidän vanhasta autosta varastettiin jotain CD-levyä, että se olisi uskottavaa. Sitten se on se, että mennään tuonne niinku Mikkolan tielle. Me voidaan kahdestaan käydä siellä. Mennään tuonne Mikkolan. Me oltiin sitä, että minä, Kristiina ja Juhana seurattiin. Se okei, että teillä on varmaan niinku, teillä on vaan tämmönen aavistus, että sieltä voisi löytyä niitä lappuja. Sitten niitä löytyi. Se meni aina hyvin sillä.